Siideri. Kyllä minä niin mieleni pahoitin, kun jalat alkoivat taas kantaa. Junan henkilökunta olisi antanut minun levätä Helsinkiin saakka, mutta Hämeenlinnan kohdalla tiesin, että nyt jaksaa taas seistä. Sitä paitsi siitä on enää tunti perille, joten ajattelin, että haen tavaran ja menen oven eteen odottelemaan. Ravintolavaunussa oli sama kassaneiti, joka oli auttanut minut levolle konduktöörivaunuun, ja nyt hän tahtoi vielä ruokkia lihapiirakalla ja lasten pillimehulla. Neidissä oli jotain samaa kuin minun emännässäni nuorena. Oliko se hymy vai oliko se ne päälaille kierretyt hiukset vai oliko se tuo avuliaisuus? Niitä sormiahan olisi jaksanut katsella iltaan, ellei auringon nousuun. Jouduin piirakkani ja mehuni kanssa kaljapöytään, kun ei muita ollut vapaana. Kyllä on niin, että entiseen aikaan pilsneriä lipittivät ne, joista ei muuhun ollut. Hampparit, lättähatut ja Uolevi Kirnu, keskimmäinen Kirnun veljeksistä. Nyt ei ihminen pääse junaan, ei urheilutapahtumaan. Hyvä, kun saa lastentarhan ohittaa ilman, että joku tunkee puolilitraista muovitörppöä kouraan ja pakottaa juomaan, koska muuten väljähtyy. Eivät ymmärrä, että ainoa, mikä siinä väljähtyy, on oma pää. Humalan minä kyllä ymmärrän. Tässä maailmassa tätä maailmaa menee päähän sellaisella tahdilla, että välillä pää on tyhjennettävä. Joku tyhjentää kerran viikossa, minulle riittää 4 kertaa vuosikymmenessä. Nyt kun on noita lääkityksiä, niin vieläkin harvemmin. Onhan niistä reissuista riittänyt kylillä puhumista ja perheessä vaikenemista, mutta joku hinta elämästä on maksettava. Yrjänän kanssa tykättiin ennen aikoihin sanoa menevämme Tepon Jaakon konserttiin, mutta ei mainittu, että se on 3 viikon kuluttua ja toisella puolella maata. Mutta eipähän valehdeltu. Otan minä saunan päälle lasin viinaa, yhdellä kulauksella ja terveydeksi. Katselen vähän aikaa, että maailma tasoittuu ja sitten voikin mennä petiin. Mutta ihan ystävyydellä ja kokemuksella minä sanon, että kaljasta ei tyhjene pää, vaan siitä pelkästään täyttyy maha. Rupeavat ennen normaalilta näyttäneet ukot muistuttamaan sitä koomikkoa, kuka juoksi tyttöjen perässä kädet ojossa. Sitä Penny Hilliä. Ja olihan meillä se yksi presidenttikin, joka varmasti piti pilsneristä. Istui Linnan salin lattialla, pelasi jotakin pasianssia ja lipitti korillisen illassa. Hyvinkin Jeltsinin kanssa. Naisväen pilsnerin nimi on Siideri. Monessa rivissä kaupan hyllyllä on makuja, joiden luulisi sopivan jäätelöihin, niin kuin mansikkaa, mustikkaa ja vaniljaa. Että jos miehet näyttävät Penny Hilliltä, niin sitten ne siiderinaiset muistuttavat Hella Vuolijokea. Kun pilsnerin ja siiderin päälle lisätään se, että kukaan ei enää tee oikeita töitä, niin varmasti voin kertoa, että koko kansa liikkuu sähköisellä rullatuolilla 100 vuoden päästä. Osa siksi, etteivät jaksa kantaa lihavuuttaan ja suurin osa siksi, etteivät viitsi. PS. Juna pysähtyy sellaisessa paikassa kuin Tikkurila. Kyllä ei pitäisi niin rumasti rakentaa levyistä ja harmaasta.